ihmisillä oli varmaan aika paljon ennakkoluuloja silloin, kun sä lähit soolouralle, kun sut muistettiin Jonnan kanssa, niin nuorina parikymppisinä mimmeinä, jotka teki suht huolettomia kappaleita, on vähän niin kuin tables has turned. Joo, sit niinku jollekin just sanoin siitä, että silloin se niinku tuntui semmoiselta, tai kun mä rupesin tekemään omaa soolouraa, niin sitten, että mitä musaa se esimerkiksi oli, ja että se tuntui silloin niin, mulle niin uudelta se koko akustinen maailma, ja sit siitä oli niinku tosi innossa ja kiinnostunut, niinku tykkäs sitä, ja että ehkä tästä tykkää joku muukin, ja sit ihmiset tykkäs, että mä niinku osas siitä mitä sen ihmeempää, niinku mahtavaa, että tykkäävät. Mut tavallaan, onko tavallaan, ootko muuttunut artistina taiteellisemmaksi kuin silloin, kun sä olit Nylon Beatissä? Onko se sulle tärkeä, onko se musiikki, mitä sä nyt esität, niin onko se tärkeämpää kuin silloin? Ei. Mun mielestä missään nimessä. Et silloin niin kuin Nylon Beatin aikaa me hengitettiin ja elettiin sitä juttua niin kuin 24H ihan täysillä koko ajan. Niin kuin me oltiin aivan niin kuin, silleen, tosi niinku tosissamme. Oikeastaan niin. Kaikki muut on uskonut, mutta mukana siinä oli meille tosi tärkeitä juttuja. Mutta totta kai mä oon kasvanut ihmisenä ja aikuistunut ja sitten se sisältö tietenkin muuttuu. Ja sitten kun ne on mun omia biisejä, Nylon Beatissa me vedettiin, niin kuin, ei vedetty omia biisejä, mutta omia biisejä, niin niihin on helpompi ehkä niin kuin löytää se semmoinen mun mielestä vaikka tulkinta ja niin kuin semmoinen niin kuin oma klangi ja oma juttu, totta kai, kun tekee omia biisejä, niin musta se on niin kuin tavallaan niin kuin helpompi ehkä muidenkin nähdä, ja niin kuin, en mä tiedä, en mä koe sitä noin. Loop. Kädet ilmaan.